Tulipalossa noin viikko sitten, voisi sanoa, että täysin. Kyllä, ja se oli paljon otsikoissa, ja toimittajamme Tomi Lindblom, Remu, sanoi, että tervetuloa vaan, mennään katsomaan, mitä jäi jäljelle. Se täytyy heti aluksi sanoa, että Remu ei suuresti kuitenkaan näitä maallisia murehdi. Porvoon Jokikatu 12 on nyt hiljaista. Viime viikon maanantaina pääsi valloilleen tuli, joka tuhosi talon sisustuksen. Muusikko Remu Aaltosen asunnossa ei enää rokki soi. Puhun puhelimessa tässä näin, olinko ihan ajatuksissa ja sitä aikaisemmin moni syystä niin mä notskin tunne ja panin luukut poseen ja tuommoista ja sit mä k***sit yhtäkkiä. Saatana musta vana tuli tosta, mä lähdin hiipiin tänne näin. Näin. Sit mä katson tästä, jumalauta. Tuossa oli hirveä semmonen tulisoihto tuossa noin tuossa uuni edessä, että mä lähdin mennä tänne sisään enemmän tänne näin. Ja tähän mä tulin, sit mä näin, niin tää luukku oli tätä myötä ihan musta tää kokonaan. Ja sit oli semmonen niinku tämmöset, niinku nyt teki semmoset vaatit, että mä lähdin hiipiin tälle sinne alle. Mä ajattelin, että jumala, jotain mä, tuossa on veski tossa. Ja sit mä menin vähän matkaan, mä ei sano henkeä ollenkaan. Ja sitten mulle, että jumma on kouta äkkiä, niin kun mä lähdin juokseen. Varmaan ikinä mennyt niin lujaa tästä luukusta tuonne pellolle. Ja menin tuon naapurille ja sitten sanoin niin, että puupäät tuli satana ja pysäytti auton tuohon etänäravintolaan eteen. Ja mä huudan, että ne katsoo, siinä on munnari levällään. Niin kuin, sitten tulee bilikaa tuohon noin ja jotenkin ne pääsi tuonne pihalle sitten. Ja niin kuin tuo vintti kun pääsi, niin sit se oli paha, kun se pääsi, se tuli sinne. Kun, ne sanoi mun silleen, että aika nopeasti ne sai tuonne alakerran veivattua kondikseen tietolas, mutta sitten kun se pääsi tuonne ylös katossa, niin siellä on tuommoista villaa. Näetkö tolleen? No. Tuossa vieressä on puutalo. No, mutta jos tämä olisi ollut jo puutalo, niin tämä olisi, toi ei enää laula toi flyykeli. Jos tämä olisi ollut puutalo... Tuleeko sitä ääntäkään siitä flyykelistä? Ei, kato kun tämä on kaikki ihan... Se on ihan mennyt kaikki. Täälläkin on pakka, kato täällä. Näetkö ihan kuin elokuvista suoraan, kato verhot kaikki ihan kondiksissa. Sehän on pysynyt ihan. Niin. Jostain kummasta syystä. On tässä vähän tätä vanhaa hurrikaaniskamuakin vielä. Joo. Siihen alkaa, kato. Tityy. Pojalla on vähän naama kurassa tossa. Mut kyllä se varmaan valkeinen. Mä en tiedä oikein mistä. Täällä on joku tämmönen vieraskirja. Ei, kun siellä on fotoja. Kato, siinä on meidän himasta. Siinä lähtee sinun mun setä, kato, tanssin niin mestari. Ja sitten täällä me budjettiin, kato, tässä mennään lujaa jo, tässä on kova lätinä. Sitten on se mun hyvä parempi kaveri, että Sami Volpitsin. Niin, se ei ole enää täällä. Joutui tuonne toiseen bändiin. Ja siellä on Sami Broidi, on tuossa kirkko. Sen kanssa otettiin 100 vuotta varmaan. Sitten tää tulee näitä erilaisia bändejä. Tässä on paha fiilis. Tin Lisin kanssa tapettiin tuolla Ruotsissa, kun mä oltiin jotenkin keikalla siellä. Häh? Mistäs toi on? Se Saku? Saksa on venäläinen? En mä tiedä. On sinne Venäjän noi. Onks Lobo? On. Aika hieno. Tää on tosi vanhaa. Miten niin venäläinen? Eikö se on Sirppi ja Vasarvainen? Onko se saksalainen? Eikö musta tuntuu, että tämä on noiden armeijan, eikö näiden palomiesten juttu? Kato. Siis tämä on palomäen hieno. Olisiko se niin? Siis palokkuja hattua. Tässä on toinen, mutta tämä on vähän... Joo, tämä on sisältä ihan priima. Joo, niin no, joo. Kyllä täällä semmoinen jytinä on ollut, että mä sanon vaan, että alta vek. Ei toikaan pahemmin sulannut kumminkaan. Se on vaan maallista, ei sillä ole mitään merkitystä. Tää on mun frendi, kato nyt. Ei tääkään sano siipeensä pahemmin, kato. Näetkö? Tämähän on kuin mikä se yksi se veltto. Se saa jatkaa harjoituksia, se ei joutunut mihinkään muuhun bändiin vielä. Ja maallisissa bändeissä jatkaa myös Remu, joka viimeistelee kaiken kaauksen keskellä uutta levyään. Ei muuta kuin kengät puhtaaksi ja matkalle Suomenlinnan studioon. Sehän on niinku semmonen vanha juttu, että pelisiinto nousee tukkasta. Se on vaan maalit, että sanoo mestari. Hyvin toiveikkaan. Mut tosta tuli, kun mä en tiedä, kun tästä näkyy tää bassorumpu, bassari siinä. Oliks se, kun oli Hurrikaanesin, missä luki Remu ja... Musta tuntuu, että voi olla se, että kun Remu säilytti, kun hän se oli keräilijä. Tai hän on keräilijä, varmaan jatkaa sitä nyt tästä eteenpäin.
kultalevyt meni ja muut, mutta musa jäi elämään. Mutta sä sanoit, Katja, mitä sä sanoit äsken insertin aikana, että me tässä melkein itkettä silleen Remo olisi, mitä sä sanoit? Niin, että Remo oli itse hyvin niin kuin tällainen luottavainen tulevaisuuden suhteen. Me katsoin itse tuota Flygeliä ja mietin, että voi hyvänen aika, mutta tärkeintä on se, että Remo itse luottaa, että kaikki järjestyy. Ihan toisenlaisia